Moi! Moi! Käy peremmälle. Mä jo ehdin laittaa perunoita kiehumaan. Onpas mukava laittaa pitkästä aikaa ruokaa kotona, oikein ajan kanssa. Vaikka on noissa liikelounaissakin puolensa. Onhan tää kotikokkaus ihan mukavaa kyllä. Mulla on ollut viime päivinä aika kiireistä. Vaativia asiakkaita. Leikkaat sä vaikka tätä purjoa? Okei. Mihin aikaan Mikko muuten tulee töistä tänään? Joskus yöllä. Kiireiden vastapainoksi mä oon yrittänyt myös vähän hemmotella itseäni. Muista säkin Jutta, että pidä itseäsi piippuun siellä opiskeluissa. Alussa tuntuu, ettei saa oikein kunnolla mistään kiinni. Hirveästi vaan kaikkea orientoimaan. Mutta nyt kurssit on päässyt ihan hyvin vauhtiin. Musta tuntuu, että mulla on ihan sopivasti tekemistä opiskeluissa ja uusissa harrastuksissa. Mutta sä kaipaisit kumminkin jotain piristystä. Katsopa tuosta trendistä. Mä ajattelin sitä selaillessani, että odotapas. Toi hiustyyli voisi sopia sulle. Muuten, vieläkös teidän äiti on innostunut siitä sauvakävelystä? No juu, sen intoa ei taltuta mikään. Se on vouhottanut siitä asti, kun sai teidän äidiltä ne sauvat. On siinäkin erilaiset siskokset. Mahtava se yksi merimaisema. Tuollainen maalaustyyli jotenkin imasee mut omaan maailmaansa. Tosi kiva kun lähdet mukaan. Ilo on kokonaan minun puolellani. Hyvä säkä kun sain noin kivan tuutorin. Ei vaan mulla kun sai noin kivan tuutoroitavan. Mä näen taidetta kun laitan silmät kiinni. Sä oot aina niin positiivinen. On mullakin heikot hetkeni. Kuinka niin? Kaikkien elämässä on vaikeitakin asioita. Ei nyt ehkä kuitenkaan halua ruveta tarkemmin niistä puhumaan. Okei. Sulla on kuitenkin elämässä jotain, mitä multa puuttuu. Mäkin haluaisin merkityksellisen elämän. Se etsii sua. Petra, terve. No mutta Sebastian. Onpa yllätys. Kiva nähdä pitkästä aikaa. Jutta Sebastian, Sebastian Jutta. Hei. Hei. Me tunnetaan Sebastianin kanssa samalta työpaikalta. Mä olen joskus tehnyt opiskelijoiden yhdessä hommia yhdellä rakennusfirman varastolla, jossa Sebastian on töissä. Oletko muuten tulossa taas lähiaikoina sinne töihin? No, en näillä näkymin. On sen verran hommia opiskeluissa ja oheisjutuissa. Eikä talous ole kovin pahasti miinuksella. On meillä eräs toinenkin yhteinen palkanmaksaja kuin tuo kyseinen varasto. Onko sulla muuten reissusuunnitelmia? Kyllä, reissusuunnitelmia aina on. Olisiko kiva vaihtaa kuulumisia ihan ajan kanssa? Mentäisikö joku päivä istuskelemaan teekupasen ääreen? Joo, mennään vaan istuskelemaan joskus. Mikään päivä sopisi? Vaikka torstai-iltapäivä? Rautatintorin piknikkafessa? 5. Joo. Hyvä, sovittu. Okei. Nähdään siellä. Joo, nähdään. Hei. Moi. Oho. Pitäisiköhän meidän jatkaa matkaa? Juu. Mä näin muuten viime yönä tosi erikoista unta. No, Mä olin siinä unessa ihan pieni, ehkä joku 4-vuotias. Mä olin lastentarhassa ja mä olin jostain syystä eksynyt siihen metsään, joka alkoi sen takan. Mä en olisi pienenä oikeasti koskaan uskaltanut mennä siihen metsään. Mä yritin löytää takaisin sille lastentarhalle, mutta vaikka mä kuinka kuljin ja kuljin, niin sitä metsää vaan jatkui. Sitten alkoi tulla pimeätä.
Jos mulla olisi oikeasti lapsena käynyt noin, mä olisin ollut ihan paniikissa. Mutta unessa mä olin pikemminkin turhautunut. Vähän niin kuin jos unessa yrittää juosta eikä pääse eteenpäin. Joo. Sitten mä vaan kävin sammaleelle makaamaan. Ja sitten mä kuulin lastentarhan tädin äänen. Se oli tosi kaunis ja turvallinen ääni. Mä yritin huutaa sille, että täällä mä olen ja nähdä, mistä se ääni tuli. Mutta mä en nähnyt sitä tätiä ennen kuin se oli ihan mun lähellä ja nosti mut syliin. Mä en muista viime aikoina juuri nähneeni unia. Se oli jotenkin niin todentuntunen uni. Ja ihan kuin se olisi ollut vastaus johonkin, mitä mä oon viime aikoina miettinyt. Jep.